Mitäköhän kello on? Hitsi, kamala kiire. Miksi vaatteet mä laitan? Paikka sitten. Syömään. Onneksi äiti laittoi ruoan valmiiksi. Se pitäisi tän kaataa. Jep. Sitten vielä laukku. Joo, kaikki on. Hirveä kiire kouluun. Onkohan mulla nyt kaikki varmaan? Kyllä mä vielä ehdin. Kyllä mä vielä ehdin. Kyllä minä vielä ehdin. Ei oo ikinä tuntunut näin pitkältä. Sissi, oletko paikalla? Sissi. Tässä opettaja. Ai, no hyvä. Olet kyllä vähän myöhässä, mutta en anna siitä jälki-istuntoa. Pitäis antaa. No kiitos, ope. Mitä me edes tehdään? Tällaista juttua. Esim. No koulujuttu. Seuraavaksi bla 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 bla. Elmeri. No se on niinku bla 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 bla. Oi. Bla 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 bla. Bling bling bling. Saatte poistua luokasta. Jee. Tavataan ruokalassa. Siis oota. No, menkää ulos. Hyvä. Päästiin taas jäämään luokkaan yksin. Mainiota, eikö olekin Rex? Jep. Okei. No. Mitä tehtäis täällä sisällä tyhjissä luokassa? Piirtää mutta papereihin jotain ihan väärää. Hei, aika hyvä idea. Niin. Ihan ok. Mietitääns. En mä keksi. Kirjoitetaan jokaisen paperin jotain tosi ruhmaa. Tähän on melkein mahtava idea, Rakel. No kiitos, olihan se aika suurta siis. Jaha. Oli se? Joo, niin oli. No mene vessaan. Rex. No?
Meidän pitää päästä tosta eroon. Se on niin nössö. Ok. Mä keksin. Särjetään eka se sydän. Miten? Sä muka olisit sen poikkis. Mut en oo ja sit eroon. Niin ja sit me